Laatumerkin saavat käyttöönsä verkkokaupat, jotka sitoutuvat noudattamaan hyvän verkkokauppatavan säännöstöä. Säännöstön tavoitteena on auttaa sekä kauppiaita että kuluttajia toimimaan oikein verkossa. Luotettavan sivuston tunnistat laatumerkistä. Klikkaamalla verkkokaupan laatumerkkiä voit vielä tarkistaa, että yrityksellä on oikeus käyttää sitä. Myyjän yritystiedot löytyvät sivulta vaivattomasti. Voit aina tarkistaa myyjän tiedot, mitä sopimusehtoja noudatetaan, sekä miten myyjä huolehtii esimerkiksi asiakasrekisteristään. Myyjä on sitoutunut vastaamaan yhteydenottoihisi viimeistään seuraavan arkipäivän aikana. Esitetyt hinnat sisältävät arvonlisäveron, eikä tuotteilla ole piilotettuja kuluja. Tuotteeseen liittyvät mahdolliset lisäkulut, toimitus- ja maksutapaan liittyvät maksut kerrotaan tuotetiedoissa selkeästi ja eritellysti. Tuotekuva vastaa todellisuutta ja tuotteesta on annettu kaikki oleelliset tiedot. Toimitusaika kerrotaan päivien tarkkuudella sekä tuotetiedoissa että tilaustiedoissa. Myyjän velvollisuus on toimittaa tuote sovittuna aikana ja sovitulla hinnalla. Toimitusehdoista löydät tarvittavat tiedot liittyen toimitustapoihin, maksutapoihin ja niihin liittyviin ehtoihin. Lisäksi sivulta löytyy selkeät ohjeet tuotepalautuksiin ja reklamaatioihin. Tilaamisen yhteydessä saat sähköpostiisi tilausvahvistuksen, jossa on ohjeet peruuttamiseen ja virheilmoituksen tekoon. Käytännössä sinulla on oikeus tutustua tuotteeseen samalla tavoin kuin myymälässä. Tuotepakkauksen avaaminen tutustumista varten ei tarkoita peruutusoikeuden menettämistä, muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta. Tällaisia poikkeuksia ovat esimerkiksi ohjelmistotuote ja räätälöity tuote. Asiakas palauttaa saamansa tuotteen myyjälle ja myyjä palauttaa asiakkaalle koko kauppahinnan toimituskuluineen ja palautuskustannukset. Asiakkaalla voi olla oikeus saada hinnan palautusta tai vahingonkorvausta myyjän sopimusrikkomuksen vuoksi. Myyjä on rikkonut sopimuksen esimerkiksi silloin, jos hän ei ole toimittanut tuotetta lainkaan maksusta huolimatta tai jos tuotteessa on virhe. Myyjän on annettava mahdollisuus kieltää yhteystietojen käyttö jokaisen markkinointiviestin yhteydessä. Laatumerkki ja siihen liittyvä toiminta parantavat verkkokauppojen laatua Suomessa.